Yeah.
huono juttu. Tämmönen kyllä olisi eilen saanut painittua yhtään samalla lailla mitä tänään ei tule. Jäänyt vähän parempi maku sitten. Tänään kulki parempi. Tänään ihan erilaista se. Pariskaan maksia meni tosi yksikymppisesti. Tänään oli kyllä tosi hyvä huomata, miten niinku huomaa toivottavasti voimassa hyvin, että hän saa tämän. Se on aika vaikeaa, että sitten omassa sarjassa taas tuntuu yllättävän vahvalta oloa. Se on just sitä kisaa kokemusta, mutta nyt pitäis vaan niinku uskoa siihen omaan tekemiseen ja niitä omia juttuja. Sitten kun sä lähet vaan niinku vähän passaa, niin se ei tähän. Siinä se vaan vähän tossa, minkä hävisi, että sä oikein uskaltanut aina niitä kardiohyksiä tähän. Vähän niinku passaa, eli vaan niitä sweepiä ja muuta, ja sitten kun se onkin kaveri, kaverin niinku kontrollissa menee se matsi, niin se on just teidän kanssa toinen matsi, kun se otin kaardia sieltä tuli hyvin juttuilla, että oho, onpas vahvaista jäänyt sinne viittaa. Nyt tänään sitten vaan kun röyhkeästi lähtee puskeen itse eteenpäin, niin siitä sitten alkaa. Aktiivisena aloite itselleni kyllä. Se on ihan yhtä lailla kaveri. On melkein enemmäksi vielä kaverista voimaisia, että se joku puolustaa jotain hyvää unitusta, niin se, että se vaan jää makaan. Nimenomaan se pääkoppapuoli, jossa on 2 minuuttia, jos kontis piisaa, niin sillä alla vituttaa olla. Näin se on aina, on viimeinen kirjankäyntiä. Kustus 100 polikkaa. Maa-aloitusta vahva pari minuuttia, niin tekisi niin paljon siitä. Suomestari, Markus Deckbreaker.